No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jon Alokseen, terve, tuolla uuteen video pariin, ja tämä video ajan on tipaton tammikuu. Vlogsman 9/10. Joo. Tänne tulee vain 2 videota. Joo. Tänne on laskupäivä. Kuvasi tänne taas aiemmin TikTokin liveä ja nyt laulukanavalle pienen striimin vedin ja nyt mä rupean pakkailemaan ja lähtee äidin tykään ja niin poispäin. Mä luulen, että tänään ei tuu tipatonta tammikuuta, mutta kumminkin tulee. Joo. Pitäis koko kolmekin jossain vaiheessa soittaa. Kuulemma THL:n ohje muuttuu. Nyt on karanteeni. Sellainen, että ne lyhensi sitä. Minikestoon viiteen päivään. Ja joo. Kyllä. Voi kun peli oli lämmin jostain syystä. Oi, oi. Koltvaarin koppa. Kahvio, mutta onko se pari viikkoa sitten noussut aika paljon? Joo. Pystyisit täällä ilman vahvia, niin
Jep. Joo. Tässä teen tosiaan äititykön lähtöä, että joo. Käyn ennen koko kolmasta. Että joo. Mutta joo, se on moro. Ei ole pakka katsoa, mutta tila, jos haluat nähdä hauskoja videoita. Joo. Tilaa kanavaa.